Hei mörrimöykyt kaikki saatanan siellä vasessa, terve ja erityisesti Markku Nikolevets Ojala rumpuvideoista. Vanha hieno passu mulla. Tässä se on eilen laitettu kuntoon, se on timmissä kunnossa niin kuin tietysti minäkin. No en tosiaan ole, mutta 7 vuoteen eka treeni tänään, sormisysteemit vielä ja kaikille sormitusta vähän nyt tässä sitten tulee tällä. Thank you.
Joo, se oli semmonen, hei. Näitä tulee ehkä lisää, katellaan. Mutta nytten pätkästään tää ja palataan. Moro.